Huomenet kaikille. Minä olen Kari Vaari. Minusta on aina ollut mukava lukea lapsille, omille lapsilleni ja lastenlapsilleni. Mutta vielä mukavampi on ollut yhdessä keksiä tarinoita. Siihen kuitenkin tarvitaan luovuutta, mutta lukemalla sitäkin voi kehittää. Lukiessa kehittyy mielikuvitus ja hengenvoima. Tänään minä luen teille osan Timo Parvelan kirjasta Ella ja kaverit rakentavat ihmekoneen. Kuunnellessanne voitte samalla miettiä, millä tavalla tämä tarina on ajankohtainen ja tosi. Heti aluksi tämä näköjään vaatii aika paljon mielikuvitusta. Tämä tarina alkaa näin. Sammon rakennusohje pilteille. Minä olen Ella. Olen melkein kolmannella luokalla. Meidän luokkamme on 2,5 A. Meillä on mukava luokka ja mukava opettaja. Tai oli, sillä viime aikoina opettaja on ollut vähän pyöristynyt. Pöyristynyt, korjasi Tiina. Se on eri asia. Tiina on niin tarkka asioista. Kuka on piristynyt, kysyi Hanna. Onko opettaja taas kiristynyt, kauhistui Samppa. Helpompi on saada kiristäjä läpi pullon kaulasta kuin kameli 10 oksalle, filosofoi Tuukka. Minä tykkään köttyrää, jos minun täytyy ratsastaa kamelilla, Pukari jupisi. Tuleeko ö ennen tavallista a-kirjainta vai vasta sen ulkomaisen aan jälkeen, kysyi Pate. Hän heilutteli kädessään kirjaa. Pateen kysymys oli tietysti hyvä ja tärkeä. Me olimme nimittäin järjestämässä meidän uutta koulukirjastoamme. Opettaja oli antanut tehtäväksemme laittaa kirjat aakkosjärjestykseen. Hän itse oli kansliassa soittamassa tärkeää puhelua. Hän oli järkyttynyt, koska koulun rahat olivat lopussa. Joulujuhlaan on enää kuukausi, eikä meillä ole rahaa ostaa edes pyyhekumia. Tämä ei ole lainkaan hyvä juttu. Lapset ovat tärkein luonnonvaramme. Ei metsäkään kasva ilman hoitoa ja lannoitusta, opettaja mutisi mennessään. Meistä oli tietysti harmi, että koulu oli niin köyhä. Mutta emme me oikeastaan edes tarvinneet pyyhekumeja, emme joulujuhliin tai muutenkaan. Olimme nimittäin niin hyviä oppilaita, ettemme tehneet koskaan virheitä. No, kuka on laittanut tämän Kalevalan kalastuskirjojen joukkoon, kysyi Tiina. No, ehkä me joskus teimme virheen tai pari, katsoimme kaikki Patea. Minä luulin, että siinä luki Kalavale, Pate selitti. Hanna otti paksun kirjan Tiinalta ja selasi sitä. On täällä kirjassa kyllä iso hauki, Hanna sanoi ja näytti kuvaa. Hauki on kala, minä tiesin. Sitten olin oikeassa. Se on kalastuskirja, Pate riemuitsi. Hanna kohautti hartioitaan ja aikoi juuri panna kirjan takaisin hyllyyn, kun sen välistä putosi paperi. Se oli vanha ja kellastunut. Me seurasimme, kuinka se leijaili hitaasti keikkuen keskelle lattiaa. Paperissa oli kirjoitusta. Koukeroisia kirjaimia, jotka näyttivät ikivanhoilta. Me kumarruimme katsomaan niitä tarkemmin. Sen täytyy olla vanha. Antiikkia, Tiina sanoi. Mitä siinä lukee, Hanna kysyi. Ei aavistustakaan. Kirjaimet ovat ihan oudon näköisiä, Tiina totesi. Tuo ensimmäinen on ehkä G niin kuin gorilla, Tuukka arveli. Tuskin antiikin aikaan oli vielä gorilloja, minä epäilin. Tai C niin kuin chissanainen, ehdotti Samppa. Batman on kyllä tosi vanha, vanhempi kuin gorilla, minä myönsin. Sammon rakennusohje pilteille, luki puolestaan Pate. Me katsoimme jälleen Patea. Hän on joskus aika yllättävä. Tuota kirjoitusta on ihan helppo lukea. Se muistuttaa minun omaa käsialaani. Se oli totta.
Pateenkaan käsialasta ei kukaan saanut selvää. Ja sitten Pate luki meille. Sammon rakennusohje pilteille. Taijakkos takoa sammon, ihmekoneen naputella, kässä tunnilla kilkutella, puutöissä paukutella. Tarvikkeemme ovat puuta naulan purtavaksi, nauloja naputeltavaksi, päälle kansi kirjavainen, voimaks kampi kaarevainen. Kaikki tämä yhteen liitä, mutta ei tämä vielä riitä. Lausu loppuun syntyriimi, voimaloru pätevä. Sitten vielä ohjeen asetan, neuvon kultaisen tarjoan. Älä sahan kanssa heilu, elä vasaralla sormees lyö. Jälke siivota se muista, työkalut paikalleen laita. Me katsoimme toisiamme. Siivousohjetta lukuun ottamatta löytö oli tosi jännittävä. Mikä on Sampo, kysyi Pate. Sitten seuraava luku on kauppa, se on joka kannattaa. Sampo oli muinainen ihme kone, joka valmisti mittaamattomasti kultaa, viljaa ja suolaa, Tuukka tiesi. Tuukka on tosi tietäväinen. Kuulostaa aarteelta, minä totesin. Se on parempi kuin aarre. Se on kone, joka osaa valmistaa kaikki maailman aarteet, Tuukka täsmensi. Suola on tosi epäterveellistä, sanoi Tiina. Tiina oli kamalan terveellinen. Minä keitän ryynit hellalle, jos minun täytyy syödä viljapuuroa, Pukari uhitteli. Pukari on aina kovin runollinen. Batmanin sydän on kultaa, mutta nyrkit täyttää rautaa, sanoi Samppa. Samppa on yön ritaari, jos äiti antaa luvan, ja hänen viittansa ei ole pesussa. Joko alkaa olla valmista, kysyi opettaja, joka palasi kansliastaan. Hän näytti yhtä aikaa huolestuneelta ja ilahtuneelta. Hänen otsansa oli rypyssä, mutta hänen suunsa hymyili ja silmät tuikkivat, kun hän katseli koulukirjastoa. Hengen rikkaus on kaikkein tärkeintä, opettaja sanoi ja taputti ensin kirjahyllyä ja sitten Pateen päätä, joka sattui olemaan ihan hyllyn vieressä. Jälkimmäistä hänen ei olisi kannattanut tehdä, sillä Pate oli sinä aamuna pannut hiuksiinsa aika paljon isänsä hiusgeeliä. Opettajan käsi tarttui Pateen tukkaan. Miksi sinun pääsi on tahmea kuin hämähäkin verkko, opettaja hämmästyi. No, koska minä unohdin eilen siivota huoneeni ja äiti sanoi sitten, ettei minun päässäni pysy mikään, Pate selitti. No, niin, opettaja ihmetteli. Nyt muuten pysyy, Pate sanoi iloisesti. Hän oli oikeassa. Opettajan käsi ei irronnut Pateen tukasta ennen kuin hän oli huuhtonut lavuaarissa sekä sen että Pateen pään. Mutta myös opettaja oli oikeassa sanoissaan, että meidän kirjastomme oli tosi hieno. Kokonainen huone täynnä seikkailuja, tietoa ja hauskuutta. Minusta oli mukava katsella kirjahyllyjä ja kuljettaa kättä kirjojen selkiä pitkin. Hyllyt kiersivät muureina luokkahuoneen reunoilla. Ja niiden keskellä olivat meidän pulpettimme, sillä se kirjasto oli samalla meidän luokkamme. Maailman ainoa 2,5 A oli kuin tarinoiden linnoitus. Ja me olimme sen ritaareita, paitsi Samppa, joka oli tietysti yön ritaari. Istukaapa alas, opettaja sanoi pyyhkien kättään paperiin. Hän katsoi meitä lempeästi. Mekin katsoimme opettajaa lempeästi, sillä me tietysti rakastimme häntä. Meidän opettajamme oli maailman paras opettaja. Kuten sanottua, koulultamme ovat rahat nyt aivan lopussa. Se taas johtuu siitä, että kunnan ja valtion päättäjien mielestä koulujenkin pitää säästää. Säästeliäisyys on sinänsä ihan hyvä juttu, mutta lasten koulutuksesta säästäminen on sama kuin ostaisi autoon vain 3 pyörää. Onhan se halvempaa, mutta ei sillä autolla kovin pitkälle pääse, opettaja selitti edelleen lempeästi hymyillen. Pate viittasi. Meidän isäkin säästää, Pate sanoi. Todellako, opettaja ihmetteli. Kyllä, hän kaataa kahvin aamupuuron sekaan. Se säästää aikaa, Pate selitti.
Niin, opettaja sanoi. Kuten sanoin, säästämistä on monenlaista. Joskus siinä on järkeä, toisinaan taas ei, hän jatkoi arvoituksellisesti. Opettaja liitti käteensä yhteen ja nyökytteli itsekseen ennen kuin puhui taas. Me emme tarvitse kunnan rahoja. Me hommaamme ne rahat itse. Me perustamme tänne maailman ensimmäisen kouluyrityksen, firman, koulu Oy:n. Häh? Sanoimme yhteen ääneen. Kauppa se on, joka kannattaa. Opettaja löi käteensä yhteen ja poistui tanssahdellen luokasta. Huh, sanoi Hanna, joka otti pulpetistaan Sammon rakennusohjeen. Tuukka, sanoitko hetkeä aiemmin, että tämä kone tekee rajattomasti kultaa? Taisin sanoa, Tuukka muisteli. Siinä on ratkaisu ongelmaan, Hanna hymyili. Hän on tosi ratkaisukeskeinen. Mihin ongelmaan, kysyi Pate. Seuraava kappale on nimeltään Tietäjä iänikuinen. Iltapäivällä meillä oli käsitöitä. Käsityöluokassa oli monenlaisia työkaluja ja joitain koneitakin. Siellä tuoksui sahanpuru. Sen lisäksi tuoksui Paten hiusgeeli. Opettajan pesu yrityksistä huolimatta hänen hiuksissaan oli sitä vielä runsaasti jäljellä. Opettaja antoi meille jokaiselle 2 mehupilliä. Niiden lisäksi saimme yhteisen teippirullan. Koulun askartelutarvikkeet ovat aivan lopussa. Älkää kertoko keittäjälle, että minä pihistin nämä viimeiset pillit ruokalasta. Askartelette näistä himmelin joulujuhlaa varten, opettaja ohjeisti. Minä menen kansliaan keksimään nimeä sille koulumme uudelle firmalle. Opettaja oli jo matkalla, kun hän äkkiä kääntyi. Älkää heiluko sahan kanssa. Älkääkä lyökö vasaralla sormeenne. Lopuksi siivoatte jälkenne ja laitatte kaikki tarvikkeet paikoilleen. Opettajan mentyä Hanna kaivoi taskustaan vanhan paperin. Melkein samat sanat kuin tässä, Hanna tuumi. Luuletko, että se on meidän opettajan kirjoittama, minä kysyin. En luule, Hanna totesi. Tuntui kuitenkin aivan siltä, kuin hän olisi osannut sen sisällön ulkoa, minä huomautin. Kaikki opettajat osaavat. Tämän paperin on kuitenkin kirjoittanut joku paljon vanhempi opettaja, Hanna arveli. Kuinka vanha, kysyi Pate. Hanna käänteli paperia ja tarkasteli sitä loistoputken valossa. Se oli ryppyinen ja siinä oli lukuisia taitoksia. Tosi vanha. Ainakin yli 15-vuotias, Hanna sanoi. Iki vanha, hämmästeli Tiina. Aivan antiikkinen, minä myönsin. Ikä loppu, tuumi Samppa. Tietäjä iänikuinen, Tuukka päätteli. Hanna asetti ohjeen varovasti höyläpenkin päälle. Hän silitti arkin kulmia hellävaroin. Sitten hän kääri hihansa. Eiköhän käydä töihin, Hanna ilmoitti. Entäs se himmeli, Tiina kysyi. Minä käytin jo omat pillini, Pate ilmoitti. Se oli totta. Pate oli liimannut hiusgeelin avulla mehupillit otsaansa. Näytti aivan siltä, kuin hänellä olisi ollut tuntosarvet. Jos tämä onnistuu, jos saamme rakennettua koneen, joka sylkee kasapäin kultaa, me voimme ostaa koululle satoja, tuhansia, jopa 10 himmeleitä, Hanna lupasi. Niin monta, Samppa hämmästyi. No tusinan nyt ainakin, Hanna korjasi. Niin valtavan paljon, Pate hämmästyi. Me keräsimme käsityöluokasta kaikki laudanpätkät. Poimimme roskakoreista vääntyneet naulat ja naputtelimme ne vasaralla suoriksi. Samppa löi peukalonsa, joka turposi punaiseksi. Kumma kyllä hän ei itkenyt kuin ihan vähän. Vätmän on urhea kuin varpunen jouluaamuna, Samppa totesi peukalosuussaan. Pukari löysi työkalukaapin takaa puulevyn, jonka joku oli maalannut kaikilla mahdollisilla väreillä. Se on minun, sanoi Pate. Tein sen viime vuonna. Se on kynttilän jalka. No, en tässä ole mitään paikkaa kynttilälle, minä hämmästyin. Ei niin,
Pate sanoi iloisesti, mutta ei minulla ole kynttilöitäkään. Levystä tulisi joka tapauksessa koneelle hieno ja kirjava kansi. Enää puuttuu se kampi, Hanna tuumi. Me katselimme ympärillemme, mutta mitään vähänkään kampea muistuttavaa ei löytynyt. Kampi Kaarevainen, Tiina tavasi vielä paperista. Me muut mietimme ja Pate kuljetteli salibändi mailallaan teippirullaa höyläpenkkien välissä. Pate, lainaatko sitä mailaa hetkeksi, Hanna pyysi. Hetken päästä Pate kuljetteli teippirullaa mailan tyngällä, josta puuttui lapa ja osa vartta. Tässä ovat kaikki tarvikkeet, Hanna totesi ja laski sahan takaisin höyläpenkille. Sitten me ryhdyimme kasaamaan ihmekonetta. Sampo on valmis seuraavassa kappaleessa. Me naputtelimme, paukutimme, taoimme ja naulasimme laudanpätkistä laatikon. Siihen meni hurjan kauan, melkein 15 minuuttia. Laatikossa oli tietysti seinät ja sen pohjassa oli avattava luukku, josta sen saattoi tyhjentää. Jäljellä oli enää kannen ja kammen kiinnittäminen. Se oli vähän vaikeaa, sillä naulat olivat ihan lopussa. Meitä harmitti, sillä ohjeiden mukaan koneessa piti olla kansi ja kampi, muuten se ei jauhaisi kultaa. Minulla on huulirasvaa, Tiina keksi. Tiina on aina niin hyvin varustautunut. Rasva ei kuitenkaan kiinnittänyt kantta. Päinvastoin se pysyi paikallaan entistä huonommin. Minulla on hakaneula, ilmoitti Samppa. Hänen äitinsä oli kiinnittänyt lapaset Sampan hihoihin hakaneuloilla. Hakaneula ei kuitenkaan toiminut, se vain vääntyi. Minulla on purukumi, keksi Tuukka. Hän näytti vanhaa ja kovettunutta möykkyä. Purkka kannen pitimeksi, jauhin kumitarraksi tasolle, hän runoili. Purukumi ei kuitenkaan pehmennyt, vaikka me pureskelimme sitä vuorotellen. Minä jysäytän tuota Sampoa kirjokanteen, pokari rähti ja paukautti vasaralla levyä. Sen keskelle tuli reikä, mutta se ei pysynyt paikallaan yhtään paremmin. Nyt siihen sopisi kynttilä, Pate ilahtui. Tässä tarvittaisiin liimapuikkoa, Hanna huokaisi. Hanna katsoi Patea vähän omituisesti. Ajatteletteko te samaa kuin minä, Hanna kysyi. Kyllä, me sanoimme kaikki yhteen ääneen, paitsi Pate. Kynttilää, Pate ehdotti. Liimapuikkoa, täsmensi Hanna. Patehan on elävä liimapuikko. Me pyörittelimme laatikon reunat Pateen hiuksissa. Sitten me painoimme kannen tiukasti paikalleen. Se jämähti siihen, eikä irronnut vaikka kuinka kiskoimme. Pateen isän hiusgeeli oli tosi vahvaa ainetta. Sitten jäljellä oli enää kammen kiinnittäminen paikalleen. Se oli yksinkertaista, sillä Pateen mailan varsi sopi pukarin tekemään reikään ihan täydellisesti. Hanna painoi sählymailan lavan varovasti paikalleen laatikon päälle. Meidän edessämme oli esine, joka muistutti suurta soittorasiaa. Sampo on valmis, Hanna totesi juhlallisesti. Juuri sillä hetkellä valot sammuivat. Luokkaan lankesi aavemainen valo ja jostain kantautui omituista soittoa, joka oli kuin kristallien helinää. Tuntui siltä kuin ilmakin olisi viilentynyt ja ikiaikainen tuuli puhaltanut meidän kasvoillemme. Meitä pelotti. Me tarrauduimme toisiimme ja värisimme. Olimme selvästi tekemisissä mahtavien ja antiikkisten voimien kanssa. Uhuu, kuului ääni hämärästä. Älkää vastatko, Tuukka kuiskasi. Se on seireeni, joka yrittää houkutella meitä luokseen. Miksi ihmeessä se sireeni haluaa tavata meidät, Pate kuiskasi. Uhuu, ääni huhuili uudestaan ja aavemainen valo liikkui meitä kohti. Se pysähtyi ja me jäimme sen vangeiksi.
Täällähän te olette. Teidän opettajanne käski kertoa, että koululta katkesivat sähköt maksamattomien laskujen vuoksi ja lämmityskään ei nyt toimi. Minä vien teidät hänen luokseen kansliaan, sanoi opettajan vaimo ja heilautti pientä taskulamppua, joka oli kiinnitetty helisevään avainnippuun. Onko opettajan vaimo oikeasti sireeni? Pate ihmetteli. Sitten on luku nimeltä Tämä on vallankumous. Sähköt tulivat takaisin heti sen jälkeen, kun opettaja soitti sähkölaitokselle. Hän halusi puhua sen pässin kanssa, joka katkaisi virran koululta. Meistä oli tosi hienoa, että eläimetkin saivat töitä sähkölaitokselta. Opettajan puheista päätellen samalla laitoksella työskentelivät myös apina, aasi, ektoplasma, etana ja pöllö. Minä päätin, että isona minä rupean sähkölaitoksen eläintenhoitajaksi, sillä minä pidän tosi paljon eläimistä. Sitten opettaja kutsui koko koulun koolle liikuntasaliin. Kun ajat ovat ankarat, tarvitaan luovuutta. Me emme saa masentua. Jos koululla ei ole riittävästi rahaa, me hankimme sitä. Sen vuoksi minä olen perustanut kouluumme yrityksen. Tästä eteenpäin koulumme nimi ei ole enää kotikylän koulu, vaan yksinkertaisesti peruskoulun omavaraisuutta tavoitteleva toiminnallinen allianssi. Me katsoimme opettajaa. Meidän mielestämme opettajan keksimä nimi oli kyllä hieno, mutta vähän vaikea. Kukaan ei nimittäin ymmärtänyt, mitä se tarkoitti. Kulta, sanoi opettajan vaimo, entäpä jos lyhentäisimme nimeä ja käyttäisimme vaikka vain sen sanojen alkukirjaimia? Loistava idea, opettaja innostui. Tästä eteenpäin olemme, siis opettaja muuttui vähän oudon näköiseksi. Opettajan vaimo puolestaan kääntyi meihin seliin ja hänen hartiansa nykivät kummallisesti. Me päättelimme, että hän varmaankin itki, koska hetki oli niin liikuttavan hieno. Potta, opettajan vaimo tyrskähti aika kuuluvasti. Salissa oli hetken aika hiljaista. Opettaja itse oli vähän hämmentyneen näköinen, mutta sitten hänen ilmeensä kirkastui. Potta, se on loistava nimi yhtiölle. Meidän tarkoituksemme on kerätä koululle rahaa oppikirjoihin ja tarvikkeisiin ja joulujuhlaan. Me ostamme halvalla ja myymme kalliilla. Sitten katsomme, mitä pottaan jää tuokseksi. Sillä tuloksella me sitten hankimme kaiken, mitä tarvitsemme. Opettaja katseli meitä juhlallinen ilme kasvoillaan. Meillä olisi ollut opettajalle vielä pari kysymystä siitä tuloksesta potassa. Ja siitä, mitä kaikkea me sillä ostaisimme. Mutta opettajalla ei ollut aikaa vastata. Tämä on ylevä hetki peruskoulun historiassa. Tämä on vallankumous. Me olemme nyt ottaneet kohtalon omiin käsiimme. Lapset, te ette ole enää pelkästään oppilaita. Te olette liikenaisia ja miehiä ja me istumme kaikki samalla potalla. Opettajan poistuttua me pidimme pikaa palaverin. Ymmärsikö joku jotakin, se kysyi Tiina. Minä ymmärsin kyllä sen, että potta on hieno ja tarpeellinen kapistus, Hanna sanoi. Ja minä ymmärsin, että pottaan jää aina jotain tärkeää, minä sanoin. Ja sillä sitten ostetaan tavaroita, Samppa muisteli. Kynttilää ei kannata polttaa potan alla, Tuukka filosofoi. Minä kopsautan kaikkia puikulallaa pottaan, jos minun täytyy vielä istua potaalle, Pukaari urisi. Vieläkö minun pitää veivata tätä rasiaa, kysyi Pate. Hän oli pyörittänyt koko ajan ihmekoneen kampea siinä toivossa, että kultaa alkaisi virrata. Laatikko oli kuitenkin edelleen tyhjä. Siinä ohjeessa oli vielä jotain muutakin, mitä muistelin. Lausu loppuun syntyriimi, voimaloru pätevä, Hanna tavasi. Osaako joku jonkun lorun, minä kysyin. Minä osaan, sanoi Pate. Älä tule paha kakka, tule hyvä kakka.
Me katsoimme taas laatikkoon, mutta se oli edelleen tyhjä. Tarvittiin ilmeisesti vielä voimakkaampi loru ennen kuin kultaa alkaisi virrata. Juuri silloin opettajan vaimo ilmestyi meidän eteemme. Hän otti Patelta laatikon. Sopiko, että lainaan tätä hetkeksi? Minä jouduin ottamaan Annan mukaan töihin, kun hänellä on vähän lämpöä. Anna voi tutkia tätä hienoa rasiaa ja pyöritellä kampea. Siinä olisi hänelle puuhaa, opettajan vaimo selitti. Ja vei ihme koneen ennen kuin me ehdimme vastustaa. Johtajan pitää olla vakuuttava. Toimitusjohtaja, niin kanslian ovessa luki seuraavana aamuna. Opettaja oli nimittäin vaihtanut kyltin, jossa ennen luki rehtori. Opettaja itse näytti tyylikkäältä uudessa liituraitapuvussaan. Me olimme hänestä tosi ylpeitä. Hän näytti ihan oikealta liikemieheltä. Opettaja antoi parhaillaan ohjeita kantajille, jotka veivät hänen vanhan työpöytänsä pois ja toivat tilalle paljon suuremman ja kiiltävämmän. Kulta, sinä olet näköjään ostanut uuden puvun ja kalustanut kanslian, opettajan vaimo sanoi ja palautti sitten ihmekoneen meille. Se vaikutti onneksi olevan kunnossa. Kiitos lainasta. Anna piti siitä kovasti. Johtajan pitää olla vakuuttava, opettaja sanoi. Nuo kalusteet näyttävät kalliilta. Minä luulin, että koulun rahat olivat aivan lopussa, opettajan vaimo luuli. Minä otin lainaa, opettaja sanoi huolettomasti. Otitko sinä koululle lainaa saadaksesi uusia kalusteita, opettajan vaimo kauhistui. En tietenkään, opettaja rauhoitteli. Kuka nyt koululle lainaisi? Minä otin lainaa itselleni. Meille. Lainasitko sinä pankista rahaa ostaaksesi pöydän ja puvun, opettajan vaimo varmisti. Ja auton, opettaja lisäsi ylpeänä ja osoitti kanslian ikkunaa, jonka taakse oli parkkeerattu iso ja leveä auto. Se oli limusiinimallia ja kirkkaan punainen. Opettajan vaimo hengitti syvään. Sitten hän ummisti silmänsä ja laski sataan. Kun opettajan vaimo avasi silmänsä, hän oli jälleen tyyni ja rauhallinen. Älä huolehdi, rakas, minä maksan lainan pois tuota pikaa. Heti kun rahaa alkaa virrata, opettaja lohdutti. Sinulla on varmasti jokin suunnitelma, opettajan vaimo arveli. Totta kai on, opettaja vakuutti. Sen täytyy olla todella erinomainen suunnitelma, opettajan vaimo oletti. Me voisimme laittaa lapset askartelemaan joulukortteja ja joulukoristeita ja myydä niitä sitten torilla, opettaja hymyili. Kerrassaan erinomainen suunnitelma, opettajan vaimo ylisti. Meidänkin mielestämme se kuulosti tosi hyvältä. Minä olen selvästi hukannut lahjojani opettajana. Minä olen syntynyt liikemieheksi. Yksi pikku puute siinä suunnitelmassa kuitenkin on, opettajan vaimo huomautti. Onko? Opettaja huolestui. On. Koululla ei ole yhtään askartelutarvikkeita jäljellä. Ei ainuttakaan piipun rassia. Ei silkkipaperin puolikasta, eikä pumpulin pöläystä. Opettaja pohti. Minä en voin ottaa lisää. Et voi, opettajan vaimo sanoi aika painokkaasti. Et ota enää yhtään lainaa, perut sen entisenkin ja palautat nämä tavarat heti takaisin. Tällä menolla tähän sinun pottaasi ei kerry kikkana. Sen sanottuaan opettajan vaimo lähti ja pamautti kanslian oven kiinni niin kovaa, että toimitusjohtaja kyltti repsahti melkein yhtä vinoon kuin opettajan naama. Meidän kävi opettajaa sääliksi. Myös hänen hieno suunnitelmansa näytti olevan kallellaan. Opettaja katsoi meitä. Hänen ilmeensä oli hetken surullinen, mutta sitten se kirkastui. Hän kumartui ja otti Patelta ihmekoneen. Tässäpä hieno esine. Onko se kahvimylly? Paljonkohan tästä saisi torilla, hän ihasteli. Se on Sampo.
Se on ihme kone, joka jauhaa kultaa, minä selitin. Meiltä puuttuu voimaloru, jolla sen saisi toimimaan, Hanna lisäsi. Ahaa, opettaja vaikutti vähän pettyneeltä. Minä luulen, ettei tätä saa myytyä. Leipäkoneet ja ihmekoneet ovat hetken muoti-ilmiöitä. Minä etsin kestävämpää tuotetta. Opettaja pyöräytti kampea ja ojensi sitten laatikon takaisin. Pihkuran, pahkuran, rahvatun moolokki, haanitun ärmätin, juukerin helkkuna ja jeepuran, telvatin, naakkelin ämpyrä. Hän manasi ja kääntyi tuijottamaan ulos ikkunasta. Me marssimme ulos kansliasta. Tilanne vaikutti toivottomalta. Sampo ei jauhanut kultaa, eikä sitä tehnyt opettajakaan. Hei, täällä on sisällä jotakin, Pate ravisti ihmekonetta. Valtakunta tutista on varmaankin viimeinen kappale, jonka ehdimme lukea. Tutti, Pate ihmetteli esinettä, jonka oli kaivanut koneen sisältä. Se oli tosiaan tutti. No, ainakin opettajan voimaloru toimi, minä totesin. Mutta onko se kultaa? Tiina halusi tietää. Ei, kyllä tämä maistuu ihan tavalliselta, Pate totesi. Ihan tavallinen tutti. Ihmekone oli tehnyt meille tutin. Tutti ei kyllä ole kovin ihmeellinen, Samppa lausui ääneen sen, mitä me kaikki ajattelimme. Mutta ehkä me voisimme myydä sen ja saada siitä kultaa, minä arvelin. Kuka mukaan maksaisi tutista kultaa, Hanna kysyi. Joku rikas vauva, Tuukka keksi. No, se oli tietysti totta. Jos me löytäisimme tarpeeksi rikkaan vauvan, se voisi maksaa tutin kullalla ja niinpä meistäkin tulisi rikkaita. Me voisimme antaa rikkaudet opettajalle, joka ostaisi koululle pyyhekumeja, joulukoristeita ja pumpulia. Ja me voisimme jälleen pyyhkiä, koristella ja naamioitua ja kaikki olisivat sitten tosi iloisia. Koulun jälkeen me lähdimme etsimään äveriästä tenavaa. Mistä sellaisen tunnistaa, Hanna pohti, kun me kuljimme kohti keskustaa ja toria. Rikkaat ihmiset ovat ruskettuneita, Tiina tiesi. Tosi rikkailla on palvelijoita, minä muistelin. Rikas ihminen kerää taidetta, murahti Pukari, jonka isä oli taiteilija. Ja ajaa hienolla urheiluautolla, Tuukka lisäsi. Batmanin auto on kyllä paljon urheilullisempi, väitti Samppa. Batmanilla on hieno auto, palvelijoita ja taidetta, mutta onko hän ruskettunut, Tiina kysyi. Kukaan ei osannut sanoa varmasti, mutta luultavasti lepakkomies oli aika kalpea, koska liikkui vain öisin. Joka tapauksessa me päätimme, että emme yrittäisi myydä tuttia Batmanille, emme edes Robinille. Me etsimme siis ruskettunutta vauvaa, jolla olisi palvelija, taulu ja urheiluauto, Tuukka ynnäsi. Sellainen on kyllä tosi helppo tunnistaa, Pate arveli. Me katsoimme ympärillemme. Kadun toisella puolella nainen työnsi lasten vaunuja. Ne olivat kuitenkin aika tavalliset ja nainenkin oli luultavasti vain lapsen äiti eikä hänen palvelijansa. Kauempana mies työnsi pienipyöräisiä rattaita, joissa istui lapsi. Mies olisi kyllä voinut olla vaikka lapsen henkivartija, mutta rattaat eivät olleet yhtään urheilulliset. Tehtävä vaikutti yllättävän vaikealta. Me päätimme helpottaa sitä hiukan ja kauppasimme tuttia seuraavalle vastaan tulevalle naiselle, joka työnsi kaksosten rattaita. Haluatteko ostaa tutin? Minä kysyin. En tarvitse sellaista, nainen vastasi. Entä sinun lapsesi? Pate kysyi. Minä en osta lapselleni käytettyä tuttia, nainen sanoi painokkaasti. Tämä on hyvin vähän käytetty, tuskin edes koe lutkutettu, minä vakuutin ja kiskaisin tutin pois Pateen suusta. Nainen kuitenkin jatkoi matkansa. Ehkä hän ei ollut kovin rikaskaan, sillä hänen lapsillaan ei ollut yhtään taidetta rattaissa. Me aloimme jo olla epätoivoisia, mutta sitten viereemme pysähtyi tosi hieno ja uusi auto. Se oli pitkä ja kirkkaanpunainen, ja ennen kuin sen ovi avautui, me kuulimme sen sisältä kiljuntaa. Huutava lapsi ei ollut ruskettunut. Se oli melkein yhtä punainen kuin auto, mutta sillä oli kyllä sylissään kirja, josta se repi sivuja. Lapsen täytyi olla tosi rikas, sillä kirjat olivat paitsi taidetta myös arvokkaita.
Minä olen hukannut tutin. Tutti, valtakunta tutista, autossa oleva mies puuskahti. Hän oli niin hienosti pukeutunut, että hän olisi voinut olla rikkaan vauvan hovimestari, mutta ei ollut. Me tunnistimme tietysti opettajan. Me ojensimme hänelle tutin ja hymyilimme. Meistä oli hienoa, että saimme myytyä tutin opettajalle ja hänen lapselleen, vaikkei opettajan lapsi kovin rikas tainnut ollakaan. Opettajakaan ei maksanut kullalla eikä valtakunnalla, mutta sen sijaan hän lupasi, että me saisimme edelleen käyttää hänen pihallaan olevaa pikkubussia kerhotalona. Itse asiassa me saimme aiemman elinikäisen vuokrasopimuksen tilalle ikuisen vuokrasopimuksen. Se sopi meille oikein hyvin. Se sopi myös opettajan lapselle, joka vaikutti tyytyväiseltä tuttiin. Tämä meni hyvin. Ikuinen sopimus on tietysti paljon pidempi kuin elinikäinen. Tuukka hieroi käsiään yhteen. No, tämän pitemmälle me emme ehdi, mutta te voitte itse jatkaa tämän kirjan lukemista. Ella ja kaverit rakentavat ihmekoneen. Semmoinen.